Morjentesta, moi vaan tyypit. Nyt mä palaan erään vanhan pelin äärelle, jota mä oon pelannut joskus noin yli kymmenisen vuotta sitten. Kyllä, kyseessä on Worms Armageddon. Ja lapsena kautta teininä mä tykkäsin pelata tätä. Ehtii vähän muistuttaa itselleni, että millainen tämä peli on ollut. Kautta millainen tämä peli on. Ja nyt ei muuta kuin... SOTA! Vähän saa hitto helpo aloituksen. Sä et ehdi käyttää edes vuoroas. Tuo on kunnari! Joka roiskahti. Jaha, mitä se tämä suunnittelee? Ampu tulloa! Ai! Au! No pentele! Topiso! Sillä lailla. Onki toukki. Tälleesti. Leikitään kerrankin fiksua. Ja... Ah, perhana! Lähtee... Ai, ai! Oh. Ootahan kohta. Topisoo! Ja mitäs se siemeinaat? Ampu tulloa! Joo, se kyllä osuukin. Ootahan kohta. Topisoo! No sä et oo kyllä missään helposa paikassa. Edes... iskemiseen... suhteenkaan. Pa-pa-pa-pa-pa. Et on kaikki tässä! No, tässä ei oo pahemmin järkeä, mutta tehdään tää silti. Tää ei pahemmin järkeä kahto. Ampu tulloa! Oh. Oho! Topisoo! Vaan katoppa tätä! Ai! Au. Tuo kirpas! Siitä sait! Voi! No tehdäänpä niin. Okei. Okay. Yritetäänpä tätä. Katsotaanpas, miten mä sain sitten. Joo. Hyp. Ampu tulloo. Vai tuhannet turkista? Ai, ai, oh. Ainakin toinen meni. Henki männi. Okei. Okay. Hitto. Vaan katoppa tätä. Oh, ai! Siitä sait. Ei, no pelannut. No tehdäänpä niin. Ei, ihan pelannut, ei. Hitto, mä en keksi oikeastaan mitään. No, tällä ei oo järkeä, mutta menkööt. Ampu tulloo. Muti! Ei täs pahaakaan. Jaha. Meinasitko yrittää sä... Aju! Aju! Juu! Sä oot sun kärsivä itekin. Ai! Au! Mölökerö! Moi moi! Topisoo! Katotaanpa. Jees. Se ei tuu osumaan. Kohta sattuu.
Okei, perun puhelin, ja se oli nappiosuma. Henkimän. Se oli kunnon isku. Panti. Kohta sattuu. Äus. Näin kyllä saada äänille. Mennäpä tänne. Se ei poimi järkeä välttämättä, mutta tehdään tätä silti. Vaan katso, katso. Okei. Suunniteltu hyökkäys. Vaan katoppa tätä. Okei. Niin, mulla on suunnitelma. Topiso. Suunnitelma. Ampu tullua. Noi. Ja seuraava vuoro vähän niinku ratkaisee. Topiso. Anni, ammuhan reikä siihen. Ampu tullua. Kiitos! Lyhennettää peliä yhdellä vuorolla. Noin. Hei hei! Ampu tullua. Katsottu! Näin kyllä saada äänille. Mitä? Yks! Vaan katoppa tätä. Ok! Siitä sait! Päätetään tämä nyt. Ampu tulloo! Tapakymppi. Jättä se talle! Ai! Eikä tarvinnut ettei supota. Jättä se talle! Ai! Nyt se on sinut! Moi moi! Käsikranaatti olisi näköjään pitänyt käyttää alun perinkin. No joo. Voitto kotiin. Nää. And victory! Siinäpä oli se lyhyt erä. Tuli melkein sitä ihan nostalginen olo. Siitä on kirjaimellisesti niinku yli 10 vuotta ainakin, kun viimeksi pelannut. Ei mitään muistikuvaa, että milloin mä oon tätä viimeksi pelannut. Mutta jees, tykätkää ihmeessä ja kommentoikaa, ootteko itse pelannut tätä samaista peliä. Tää video oli tällä erää tässä. Palaamme seuraavissa tulevissa videoissa jälleen juttuun. Siihen asti, moi!